Moi ja tervetuloa tänne meidän Kuusamon uistimen YouTube-kanavalle. Tänään käydään läpi näitä meidän kesä 24 uutuustuotteita. Meillä on siellä muutama uutuusmalli, uusia värejä vanhoihin. Mulla on että kaikki tässä esillä, käydään ne läpi. Ja muutama vähän vinkkiä, kokemuksia, millaista koekalastuksessa oli, millä tavalla ne toimi oikein hyvin. Ja nämä on lyijyttömiä, nämä mallit. Ei kai siinä. Ruvetaan katsoa. Jees. Aloitetaan näillä meidän uusilla malleilla. Eli ensimmäisenä esittelen tässä meidän uuden Bladen. Vilkas niminen Blade. Tää on itse asiassa lippablade. Niin kuin näkyy, siinä on ton vatsakoukun tilalla meidän tää evälippa, erillinen lippa, millä voi kustomoida uistimia, niin me ollaan tähän laittu se leikarin kanssa, joka tekee sen, että kun pidetään se tuolla taimmassa vetopisteessä tai etumaisessa, ei silloin väliä. Taimaisessa se ui vähän tälleen pystymässä ja silloin siellä värikoukku takana näin ja lippa pyörii tässä potkurimaisesti. Etumaisessa se menee vähän tälleen niin kuin perinteisemmällä lusikka-asennolla. Ja iso liike, tämmönen sivuttaisliike, mitä toi lippa tuo sit siihen lisää houkutusta, tää evälippa. Ja erittäin hyvä tällainen lämpimän veden ahvenvie. Käydään vähän näitä väreitä tässä vielä läpi. Eli toi oli toi Fire Tiger, tulitiikeri väri. Sitten meiltä löytyy tällainen sinipinkki. Tää on ollut erittäin hyvä niin kuin alkukaudella jopa siinä vähän kylmemmässä vedessä. Tää on ahvenille sanotaan suunnattu. Tässä on väri Terminator. Luonnollinen, muikkutyylinen väri. Ahvenille suunnattu ennen kaikkea, mutta toimii kuhalle ja hauelle tietysti myös oikein hyvin ja niitä molempia on tällä saatu. Pumu hileillä. Tässä on tämmönen väri nimeltä luuvalo. Tää on itse asiassa mun ihan suosikkeja tonne Suomenlahden niin kuin merialueelle. Tässä on missä on vähän sameempi ehkä se vesi, niin tää toimii myös kuhalle. Tämmönen valkopohjainen väri. Tapasoliivi, ruskea, oranssi. Oikein hyvä ihan niin kuin perusväri ahvenelle. Kirjoväri. Tää on ennen kaikkea ajateltu kirjolohille. Todella räikeä punainen. Mitäs muuta tuosta vilkkaasta voisi sanoa? Koekalastuksessa kalasti oikein hyvin. Ja liike on tosiaan sellaista isoa. Kannattaa olla semmonen lukko siinä, mikä on oikeasti aika avoin ja pyöreä, että se pääsee liikkumaan. Siinä on se tosi iso liike, sä tunnet sen vavassa kovana tärinänä ja tuo lippa ei todellakaan se ei todellakaan haittaa siinä, päinvastoin. Ja tietysti jotkut voi, jos haluaa tämän lipan, voi vaihtaa tässä vatsassa myös toiseen koukkuun, sillähän moni blade tulee, mutta me haluttiin tehdä siitä vielä kalastavampi ja otettiin toi lippa siihen. Siinä olisi vilkas. Jees, jatketaan sitten toisella uutuusmallilla. Eli Santeri Vaappu. Monelle tuttu, meillä on ollut tää jo aikaisemminkin 3 eri versiossa. Tää on nyt vähän tämmönen niin sanottu tuunattu versio, Santeri Solo Deep. Tässä on muutama erittäin kova pointti. Leukalappu on isompi kuin muissa, menee syvemmällä, myös vähän leveämpi. Käytännössä päästään 4 metriin ohuilla siimoilla, pitkillä siimoilla. Se on hyvä sinne kuhan niin kesällä, kun se on siinä välivedessä päivässä aikaan se kuha. Niin oikein hyvä, että päästään suoraan sinne väliveteen. Toinen juttu, 1 koukku vaan. 1 kolmihaara, jossa se ehkä näkyy nyt paremmin. Leikarin kanssa. Sillä on muutama syy. Ensinnäkin se pitää kalan hyvin kiinni. Se saa tuossa pyöriä se kuha auki ahven vapaasti.
Toinen on se, että se on myös sit helpompi irrottaa tarvittaessa se kala siitä. Sitten taas täällä. Siellä on toi lippa välkkymässä tuolla perässä. Mutta se ei ole leikarin takana tällä kertaa. Siihen on ihan selkeä syy. Syy on se, että me haluttiin tähän, kun tää ui vähän syvemmällä, tää menee tietysti näin tää uidessa tää koukku liikkuu tossa, niin kun tää lippa, jos se olisi leikarissa, se olisi ihan siellä tämmönen tasainen potkuri. Tällä metodilla, kun se on vaan tässä renkaassa, niin se tekee sen, että se on vähän semmoinen pyrstömäinen, välkkyy siellä täällä ja tekee haun siihen vaappuun. Ja tää on ehkä se tärkein juttu, että siihen tulee sitä hakua. Ja kaikki tiedetään, että se on monesti se, mitä se tarvii. Varsinkin kuhakalastuksessa, kun se kuha lähtee seuraamaan sitä. Voi seurata pitkäänkin, mutta siinä vaiheessa, kun se tekee jotain erikoista, niin se tarttuu. Tässä on väri Fire Tiger. Käydään nämä värit vielä tästä läpi. Luuvalo, valkoinen, fluori punaisella vatsalla. Tää on niin kuin mä sanoin jo tuossa vilkkaassa, niin mun oma yksi suosikkiväri tänne merialueelle. Se jotenkin valkoinen siellä oikein, se toimii myös jigeissä. Raidaton ahven. Perus tällainen, että jos niin kuin yksi väri pitäisi valita, mitä näistä ottaa, niin varmaan se yleisvärinä, joko tää muikku tai raidaton ahven, ne toimii niin kuin aina. Ja oranssilla vatsalla, se on kuhavaapuis kuitenkin se, mihin me uskotaan. Sitten Itä-Suomi Special, Pink Lady. Tuolla Itä-Suomen järvillä niin todella kova peli. Ilta hämärässä siinä kuha nousee lähelle niin pintaan, niin ei. Sitten löytyy ambulanssi, tyylistä väriä. Tää on kans hyvä yleisväri. Sitten väri nimeltä Roadkill, siinä on renkaajäljet. Tää on oikein hyvä tällainen keskellä päivää aloitusväri. Joo, siinä on meidän uudet mallit, mutta vielä yksi juttu. Näitte tossa oli nämä evälipat oli näissä kiinni. Näitä saa myös erikseen 5 kappaleen paketeissa RST:stä tehty evälippa. Ja tää on niinku, kun sä haluat tuunata sun joko vaappua, bladeä, mitä tahansa lusikkaa, esimerkiksi paat lusikan alakoukun renkaaseen, tän sinne mukaan. Tulee kiva kilinä ja välkäs sinne. Jigejä sä voit tuunaa tällä. Laitat sinne jigipään alapuolelle rikauksella kiinni ton, jolla se tuo siihen semmoista kivaa aina kun se putoo, niin kivaa liikettä. Ja tässä väliin ennen kuin mennään seuraavaan uutuuteen, niin käy tosiaan peukuttamassa tätä videoa ja ota meidän YouTube-kanava seurantaan. Niin täällä kanavalta löytyy aina kaikki ajankohtaiset asiat liittyen Kuusamon uistimeen. Kiitos. Löytyy tuolla on peukutuksia ja seurauksnappeja. Kiitos, me kiitämme. No niin, sitten jatketaan näillä meidän niin kuin uusilla väreillä vanhoihin tuotteisiin. Viime vuonna meiltä tuli viikari, tämmönen painolippa, spintail-uistin. Siihen tulee 3 uutta väriä, molempaan kokoon 18 grammaa ja 10 grammaa. Tämmönen muikkuväri, hyvin luonnollinen. Se löytyy nyt sitten näistä molemmista koosta, pienemmästä ja tästä 18 grammasesta. Sama yksi väri, mikä selkeästi meiltä vielä viime vuonna, kun me tää tuotiin, niin uupu oli tää tällainen appelsiinikola. Eli oranssi-ruskea ahvenelle. Kova väri. Tämähän on kans sinne lämpimään veteen ahven viehe. No, kuhia tulee myös, haukia. Sitten on tämmönen väri kuin vamppi, valkopinkki. Oikein varsinkin tommoseen niin kuin sameempaan veteen, niin tämähän oikein niin kuin hohtaa siellä. Ja kalastusmetodeita tällä on niin kuin useampi tyyli kalastaa. Viikarilla yksi on se, että sä kalastat silleen pohjalinja jikaustyyli. Annat tän aina vajota. Sä huomaat, että siellä, tai siis se pyörii aina tää lippa sekä vajotuksessa että nousussa. Toinen, minkä
Itse huomasin hyväksi viime kesänä siellä loppukesästä sain hyvän tipsin yhdeltä turkulaiselta kaverilta. Eli heität tämän niin pitkälle, varsinkin tämä painavampi, niin pitkälle kun se menee jonnekin, pudotat sen jonnekin 6-9 metriin ja kelaat tasaisesti vesikerrosten läpi ilman mitään taukoja sen, jolloin niin kuin ahvenet sen kyllä varmasti huomaa. Toimi hyvin kyllä tiettynä päivinä, kun se pohjalinajikaus ei toiminut. Mutta toinen on ihan, että sä heität sen ja kelaat, välillä pysäytät, jolloin se ottaa vähän syvyyttä. Ja silloin on helppo kalastaa niin kuin vesikerrokset. Voit kalastaa syvältä, matalammalta. Ja toinen viime vuoden näitä timanttisia uutuuksia oli tää viekas chatterbait, nokkalippa-uistin niin kuin me sanotaan. Tässä on kans tää appelsiinikola. Ahvenelle voitte kuvitella kuinka hyvin toimii. Samoin tulee tää vamppiväri, tällainen kohtalaisen niin kuin näkyvä. Tämähän on siitä hieno tää viekas, että on äärimmäisen helppo rigata ja kustomoida ihan niin kuin lennosta. Tässä on, kerron siitä kohta lisää, mutta tässä on kova väri. Yöhaukka. Kallioisille, rannoille, iltahämärässä. Ai. Se mitä paljon tulee itse käytettyä, aina silloin täällä näkyykö tuossa toi koukku. Me ollaan tässä silloin, kun uistinta suunniteltiin, niin koukku on tehty sellaiseksi, että se osuu Suomen kalojen suuhun ennen kaikkea. Tarpeeksi ohut ja lävistävä. Tuohon laitat vähän jigihäntää kiinni, kalajigiä, jotain muuta. Sä saat heti tästä niin kuin profiililtaan ison uistimen, jolloin tämähän on äärimmäisen kova haukiuisti. Tuo lippa kun menee tuossa edessä, se värisee, ne hauet tulee kauempaakin sen hakemaan. Ja voit heittää ihan matalaa veteen ja voit heittää sinne heinän sekaan, tää ei jää kiinni. Todella kova viehe, kaikkea kannattaa kokeilla. Ja tässä on ehkä se nyt siistein väri siihen mun mielestä. Väri kuin muikku. Eli hyvin luontainen väri. Täällä on tällaiset holot tässä kirtissä. Tää on, no se näyttää hyvältä tässäkin, mutta voin kertoa, että veteen kun tää putoo, niin tää on uskomattoman hieno kalajäljitelmä. Vähän niin kuin joku verho. Ja sitten mennään näihin klassikkoihin, mihin tulee uusia värejä. Myös meillä on räsäseen, jokainen tietää, kuinka hyvä uisti räsänen on kalastaa, niin meillä on siihen kaikki värit jo olemassa maailmassa ikinä, mitä tarvitset pakkiisi. Mutta muutama sieltä puuttui kuitenkin. Eli meidän lätkästä tutut värit. Tässä on Tresköö-väri. Ja tää on mun suosikki meritaimenelle lätkässä ja myös tässä räsäsessä. Tää väri on jotenkin, mä itse uskon, että tässä on, nyt miksi tää toimii niin hyvin, on se, että tässä on aika paljon eri värejä kuitenkin tässä. Toisella puolella hopea, kontrasti. No tää vaikuttaa hyvin tämmöistä ärsyväriltä, mutta tää on itse asiassa vedessä yllättävän luontaisen näköinen väri. Tulee tähän 70-20 helmeen, toinen väri 70-20 helmeen on namu. Hopeisella taustalla selkeästi mennään nyt jo siihen niin kuin todelliseen ärsy. Eli keltaista ja pinkkiä ja mustaa. Erittäin kalastava värikokonaisuus. Ja samat värit tulee sitten tähän räsäsen 5-senttiseen, mutta ei tule räsäsen 11-grammaseen 5-senttiseen, vaan ihan napsun paksumpaan 14-grammaseen. Ja tää 14-grammanen, tässä on tää väri namu. Siitä on myös tää Tresköö. Tää 14-grammanen on siinä mielessä kyllä meikäläisellä nykyään se valinta suoraan sen perinteisen 11-grammasen sijaan. Tää on tietysti makuasia. Tää ui samalla lailla, yhtä kalastavasti, mutta ne muutama lisägramma tuo siihen heittoon aina vähän lisää pituutta ja se on joskus tosi tärkeä ahvenkalassa. Tai jos mietitään, että ollaan tuolla vaeltamassa jossain Rautujärvillä tunturissa ja siellä tiedetään, että se on matala pitkälle se
ranta ja ne raudut on just siellä vähän syvemmässä, mihin ei yllä. Tällä voi tulla ne just tarvittavat pari metriä lisää. Siinä on uutuudet 24 kesää ja kaikki me ollaan nämä testattu. Niin kuin mä sanoin, lyijyttömiä on kaikki. Ei muuta kuin kireitä siimoja, hei.